Moro jätkä, tosi hyvä meininki täällä, tosi kliffa meininki. Hyvä reissu oli viimeksi, muistatteko? Kaiken sen tohinan keskellä hävitin vaan kelloni perkele. Oliko se semmonen hopeinen roletti, mistä oli tyrpäviisari ja pillutaulu ja taakse kaiverettu Jamin kello? Joo, sen on oltava meikäläisen kello. En epäile yhtään, se on mun kello. Vittu mä arvasin tänne, että se on sun kello, Jami. Vittu. Sä oot himonnut mun muijaa jo kauan, mä oon nähnyt sen sun silmistä, Jami. Äläkä väitä vastaan. Mä en oo nyt ollenkaan kärryillä. Ei millään tavalla. Ei yhtään paskaa tähän paikkaan, Jami. Mun silmissä asuu vilpitön totuus. Muijan perseestä! Löysin tän! Minkä niin? Minkä? Kellon! Jaahas. Nyt on sen verran nihkeetä tää meininki, että meikäläisen on ehkä aika poistua ja... kello joo. Siis kliffa, että tää löytyi. Kiva kun säilytitte, tai siis... Tämähän on muuten helvetin vedenkestävä 1000 metriä asti säilytty. Kellä tahansa voisi olla semmonen kello, missä lukee Jami Pohjola. Kun kännykästä löytyi video, missä olit kyrpätäs myötä sen muijan persseessä. Teillä on väärä mies. Mitä? Mitä vitun koiri nää on Onpa ruma. Nehän tulee päälle, perkele. Saatana. Ruma, hyi. Perkele. Nyt mulle riitti. Vittu, tulta munille. Ota teevätkin, nää on mun nyt. Mitä perkelettä täällä nyt täällä tapahtuu? Täällä on torppa tulessa. Minun tekosia. Ei jumalauta, huomaatko sillä meidän kanat mukana? Nyt me soittaa jätkätäkkiä. Todellakin nyrkititte muijaa perseeseen. Koodinumero punainen, Jami lähti lipettiin, ja arvatkaa mitä se otti mukaan, arvatkaa. Kanat! Mikä? Kiire! Kato perkele mun perässä. Oletko sinä Juhani Iivari Antero valmis ottamaan tämän Marja-Liisan vaimoksi ja kestämään häntä myötä ja vastoinkäymisessä? Mistä navetasta sä tolleysit? Nyt mä näen sen mulkun kiikki. Mitä? Mistä se on? Mitä hävit? Ai perkele. Nyt tää umpikuja sä. Vittu jätkä, mä ammusen täältä reikiä tällä mun pyssyllä. Jaa, sulla lähti kiikistä oot ja mittaa mun kustaa! Ai! Kuka tekee näin? Siitä!